Juokses nyt näytä mitenkö passi hyppää. Oho! Oho, vähän väärä. Ylös, ei sikoja. Se haluaa mennä katolle sikojen luo. Ja nyt hyppyä. Eiku se on häntä, eihän mä oon nähnyt tällaista. No niin, sinne. Hei, nyt se saa kaveri juosta. Alkaako se ratsastelemaan sille? No nyt, no niin. Joo. Vai ei nuoriso juoksu? Tässä on oikein liikunnanohjaaja. No niin, no nää. No nää. Tästä tosi hauska. Mutta tuo on niin terapeuttista tuo tarjotta tyttären. Ja nyt koko porukka. Pitäisikö tuo toinen ottaa pois, se läkäsi. No niin. Peli niihin munkkiin kanssa. Mutta tää ei oo täältä. Se oli Herttoninnassa se. Nyt kun ne näyttää, kun ne näyttää oikein mitenkä juos. Vai ei nuoriso harrasta liikunta? Ne aika. Molemmat on loppu pois. Niin kovasti juoksi poika.